Polar Pro on tuonut meille toimintavarmuutta. Vannesluoma Vesa, Vannet Poika Oy, kolmannen polven yrittäjä. Ja teen kaikkea, mitä kuljetus- kautta varastointiyrityksessä pitää tehdä. Pyritään olemaan hyvin suoraselkäisiä. Pyritään tai vaaditaan, halutaan, että myös yhteistyökumppanilla on samanlainen, että hommat hoidetaan niin kuin on puhuttu ja luvattu. Ja Vannet Poika Oy ja Polar Pro Oyn yhteistyö alkoi noin toistakymmentä vuotta sitten. Ja meillä oli silloin tarve saada kuljettajia ja apumiehiä sillä hetkellä. Ja se johti siihen, että saatiin pyörät pyörimään ja tavarat liikkumaan. Yhteistyötä on jatkunut tämä aika ja jatkuu edelleen. Yksi tärkeimmistä asioista yhteistyössä Polar Pron kanssa on, että aina jonkun saa kiinni, jos on hätä. Ja itse tykkään siitä. Olemme saaneet sitä, mitä tilaamme, toimii tässä kohtaa. Että kyllä se lähtökohtaisesti aina on, että pukkeli on työvarustuksessa, työvaatteissa, tarpeelliset kortit taskussa, hakemassa avaimia niin sanotusti ajohommiin. Että